Voi paska. Me ollaan unohdettu se Jenni Leffafestari-juttu. Mitä me tehdään? No eikö me voida tehdä se täällä nyt, kun me ollaan lomalla? Joo, koska nythän meillä on tietysti aikaa. Tehdäänkö semmonen, missä käytetään AR? Joo, ja se voisi olla sellainen katastrofi-elokuva Paratiisisaarella. Tiedätkö, niin kuin, että dinosaurukset syö ihmisiä ja kaikki kuolee? En mä tiedä, aika väkivaltaista. Eikö vaan vois kookospähkinä tippua jonkun päähän, mut silleen, ettei se olisi kovin vaarallista? No joo. Jos se kookospähkinä räjähtäisi ja sitten sen kookospähkinän sisältä tulisi sellainen jättiläishirmulisko ja se syö kaikki. Eikö se voisi olla vaan semmonen pieni kilttilisko? Okei, mutta niitä pitää olla armeija. Sitten tarvitaan sellainen skorpioni, joka ruikkii radioaktiivista myrkkyä kaikkien päälle. Piu, piu! Loppukohtauksessa mystisestä usvasta ilmestyy dyn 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 dyn. Tappaja hai! Nyt täytyy kyllä sanoa, että tässä ei yhtään mitään järkeä. Eikä tää edes ehdi renderöitymään. Meidän täytyy äkkiä keksiä joku uusi idea. Pitäisikö ottaa, että saadaan Minnalta ja Tuokilta ne haastevideot, jos niissä saisi jotain? Ole mies ja tee miesten asioita. Mitä on miesten asiat? No mut katsotaan nyt se sun haaste. Ole nainen, tee naisasioita. Mitä on naisasiat? Kun eihän ole olemassa mitään mies- tai naisasioita, vaan kaikki riippuu ihmisestä ja sen persoonasta. Niin, no mutta me voitaisiin tehdä tästä sellainen postmoderni intertekstuaalinen tutkielma sukupuolen problematiikasta someaikakaudella. Mä en kyllä ymmärtänyt tosta mitään. Mutta jos somella tehdään, niin pitäisikö käyttää Instagramin filttereitä? Mistä ne muuten löytyy? No avaat tosta noi tarinat ja sitten klikkaat tosta ja katsot tosta toi selaa. Näytä, miten sä sait aikaiseksi. Mies rakentaa perheellensä talon. Vittu kohtaatte kumpakin päähän silleen, että tuntuu. Ei mikään se saatana kohtuudella. Ei vittu. Ei mua pitää tulla. Ei niin saatana tämä. On tämä kyllä työmaa, saatana. Ei kun se ei ota sinne. Saatana sitä pitää. Tämä päin vittua. Ihana. Sä oot tosin ainoa mies, jonka mä tunnen, joka raksaa. Et en mä tiedä, kuvaaks tää nyt mitenkään universaalilla tavalla jotain miehisyyttä. Mites sun? Hyvä nainen hoitaa kotiin. Bitch, said I want your man, no the fuck I don't fit. He a rich nigga, why he still hitting licks? Nigga spinning bread, but he still can't hit. Bitch, please. Lamborghini keys, pussy dripping ice, he get flown out to me. Bitch, please. I want a man with the bees, pussy from the bag, going dumb on a D. Hei, en mä tiedä. Loukkaantuukohan joku tästä naiskuvasta? Ja entä muun sukupuoliset? No eihän me olla vastuussa toisten tunteista. Mutta onhan tää tietysti sellainen vyyhti, ettei tästä selviä kyllä ampumatta itteensä jollain tasolla jalkaa. Ois pitänyt vaan mennä sit ekalle. Shine.